Tyttö näki kauhulla, kuinka valtava Python kuristi raskaana olevaa, täysin puolustuskyvytöntä kissaa. Tyttö riensi auttamaan, mutta Python ote oli liian vahva. Tyttö purskahti itkuun tajutessaan, ettei kissaa ja sen syntymättömiä pentuja voitu pelastaa, mutta juuloin täysin odottamaton apu saapui paikalle. Sarah oli aina rakastanut eläimiä. Lapsuudestaan asti hän oli haaveillut suuresta talosta. Hän voisi suojella monia kodittomia lemmikkejä, mutta tämä unelma oli vielä saavuttamaton. Sarah asui pienessä yksiössä rauhallisella alueella kaupungin laidalla. Hänen yksiönsä oli vanhan tiilirakennuksen toisessa kerroksessa. Resursseistaan huolimatta hän yritti auttaa kodittomia eläimiä parhaansa mukaan. Hän rakasti erityisesti kissoja. Oli sairaanhoitaja paikallisessa sairaalassa ja teki usein yövuoroja. Vaikka hän oli väsynyt vuorojensa jälkeen, hän aina löysi aikaa huolehtia kissoistaan. Toka aamu Sarah meni ulos kissan ruokapussin kanssa. Hän laittoi ruokaa kulhoihin, jotka hän oli asettanut syrjäisiin paikkoihin. Kulhot olivat värikkäitä. Sarah oli ostanut ne lemmikkikaupasta iloisemman ja värikkäämmän. Erilaiset kissat kokoontuivat ympärille. Sarah tunsi jokaisen kissan ja antoi niille nimensä. Varah oli erityisesti kiintynyt pieneen mustaan kissa, jolla oli valkoinen laikku rintakehässään. Nimitti hänet Midnichtiksi. Midnichtillä oli kirkkaan vihreät silmät ja pieni arpi vasemmassa korvassa. Viime aikoina Midnicht oli selvästi pyöristynyt. Hän odotti pentuja. Varah huolehti tulevasta pentueesta. Hän tiesi hyvin, ettei katu ollut paikka vastasyntyneille pennuille, mutta hänen pieni asuntonsa olisi liian ahdas eläimille. Härähin vanha mies nimeltä Dawn. Hän oli noin 70-vuotias, mutta näytti vanhemmalta. Tohnin harmaat hiukset olivat aina siististi kammatut, ja hänen vaatteensa olivat silitetyt. Dawn oli entinen sotilaslentäjä, joka oli osallistunut moniin operaatioihin. Hänen asuntonsa oli täynnä valokuvia ja palkintoja, jotka muistuttivat hänen loistavasta menneisyydestään. Hän oli äskettäin muuttanut alueelle ja piti matalaa profiilia. Dawn harvoin vuorovaikutti kenenkään kanssa ja poistui harvoin talostaan. Hänen ainoa seuralaisensa oli suuri kultainen otaja nimeltä Butty. Butty ei ollut pelkkä koira. Hän oli ollut paluskoira etsintä- ja pelastuspalveluksessa ja ollut mukana monissa pelastustehtävissä. Ara yritti ystävystyä uuden naapurin kanssa. Hän tervehti, kun he kohtasivat ja yritti keskustella. Mutta John vastasi aina lyhyesti ja kiiveää. Oli selvää, että sosiaalinen kanssakäyminen oli hänelle rasittavaa. Varah kuuli Ohnin surullisen tarinan. Ävi ilmi, että hän oli äskettäin menettänyt ainoan poikansa Mikhailin. Työskenteli pelastajana ja kuoli tehtävässään. Ne tapahtui vakavassa metsäpalossa, kun Mikhail oli pelastamassa ihmisiä palavasta kylästä. Mikhailin kuoleman jälkeen Dawn otti koira Muddyn kotiinsa. Se oli hänen ainoa yhteytensä edesmenneeseen poikaansa. Tietäessään tämän tarinan, Arah tunsi vielä enemmän myötätuntoa synkkää naapuriaan kohtaan. Hän ymmärsi tämän surun ja yksinäisyyden, mutta kaikki yritykset ystävystyään jäivät tuloksettomiksi. Eräänä aamuna, kuten tavallista, Sarah meni ulos ruokkimaan kissoja ja huomasi Midnichtin olevan poissa. Musta kissa oli yleensä ensimmäinen, joka tuli aamupäivän ruokaa syömään. Mutta tänään hän ei ollut missään. Sarah huolestui, sillä Midnichtin raskaudesta johtuen hän ei ollut saanut mennä kauas. Rukitmaan muut kissat. Sarah lähti etsimään Midnichtiä. Hän etsiskeli koko kadun, kurkistellen pensaiden ja kellareiden alle. Valitettavasti Midnichtiä ei löytynyt. Huolestua vakavasti. Hän kutsui kissaa nimeltä, mutta vastauksena oli vain lintujen laulua ja ohikulkijoiden autojen ääniä. Tyttö laajensi etsimisalueensa kadun ulkopuolelle. Talon lähellä oli pieni tyhjä maa-alue, joka oli kasvanut korkealla ruoholla. Iikikkä rikkaruohot takertuivat Arahin farkkuihin, kun hän kulki pensaiden läpi. Vara päätti tarkistaa myös sen. Muutaman minuutin kuluttuaan kissan nauahduksen. Farah riensi äänen suuntaan. Hänen sydämensä hakkasi huolesta. Vasi tiensä paksun ruohon läpi ja huusi kauhusta.
Hänen edessään oli järkyttävä näky. Valtava oli kitoutunut Midnichtin pieneen kehoon. Käärme oli ainakin 2 metrin pituinen, ruskea kiedottuna sen nahkaan. Ve kiristi hitaasti sen kuolettavat kierteet. Hämmästyksissään Ara arvasi, että Python oli hyökännyt Midnichtin kimppuun ja painut naapuritalosta. Sen omistaja oli huoleton eksoottisten lemmikkien harrastaja. Amuiko halvaannutti Sarahin hetkeksi. Hänen päähänsä vilahti ajatus oli liian myöhäistä. Midnichtiä ei voitu pelastaa. Hänen oimi toimittava nopeasti. Varah katsoi ympärilleen etsiessään jotain, jolla houkutella käärme pois. Mutta ympäri ei ollut mitään sopivaa, vain ruohoa ja pieniä kiviä. Desperaatiossa Ara huusi apua. Hänen äänensä kaikui tyhjässä maassa. Mutta vastauksena oli vain hiljaisuus. Tyttö irrottaa käärmeen tiukkoja kierteitä käsillään, mutta Pythonin ote oli liian voimakas. Näpuisin epätoivoinen ja purskahti äänekkäiseen itkuun, ja juuri silloin noitui jotain uskomatonta. Muddy kuuli tytön huudot ja itkut. Oli juuri menossa aamulenkille omistajansa kanssa. Muddyn korvat nousivat pystyyn, kun se kuuli epätoivoiset huudot. Vetä alkoi haukkua, vetäen Dohnin huomion puoleensa. Doh katsoi koiraansa hämmästyneenä. Tavallisesti rauhallinen Jody toimi todella oudosti. Ve haukkui ja veti hihnasta kohti tyhjää maata. Vanha mies kurtisti kulmiaan, jotain oli selvästi pielessä. Hetken epäröityään Dohn päätti tarkistaa, mitä tapahtui. Irti hihnasta ja Kudy riemuitsi juoksuun. Koira joudatti omistajansa ääntä kohti. Sen kultainen turkki kiilsi aamun auringossa. Paikalle näki naapuriensa paniikissa pyörivän suuren käärmeen ympärillä. Pieni eläin, luultavasti kissa, mäntelehti Pythonin kierteissä. Midnichtin silmät olivat täynnä kauhua, mutta Pythonin vahvan otteen vuoksi hän ei voinut enää huutaa ja hengitti vain vaivalloisesti. Tästä huolimatta toimi nopeasti ja päättäväisesti. Hän katsoi ympärilleen ja huomasi paksun, kuivan oksan lähellä. Oksassa kuoriutui korta porriastaan vaalean puun. Nostaen sen, vanha mies riensi Pythonin kiuun. Muddy aistiin vaaran. Seisoira jännitti niskakarvansa pystyyn. Muddy paljasti hampaansa ja alkoi hyökkäillä käärmettä vastaan terävillä hampaillaan ja kynsillään. Python tunsi vakavan uhan ja löysäsi otteen hetkeksi. Tämä hetki riitti Arahille. Hän riensi eteenpäin ja tarttui Midnichtiin takajaloista. Yhdellä nykäisyllä tyttö vapautti kissan käärmeen kierteistä. Midnicht päästi surullisen naukun, mutta ei vastustanut. Äärme, jonka saalis oli kadonnut, yritti hyökätä Muddyn kimppuun, mutta koira väisti iskun ketterästi. Dohn heilautti oksaa ajan käärmeen pois. Python keinui uhkaavasti heidän edessään, mutta sitten se liukui hitaasti ruohikkoon. Ruohon risahtelu paljasti sen liikkeet hetkisen ajan. Sara halasi vapisevaa Midnichtiä rintaansa vasten, ja helpotuksen kyyneleet valuivat hänen poskilleen. Hän katsoi kiitollisena Johnia, ja Wooduan heitä hän ei olisi selvinnyt ja olisi menettänyt rakastamansa kissan ikuisesti. Kelastushetkellä Ara sai muutaman raapaisun pikikkäistä kasveista, mutta ei edes huomannut niitä kissojen elämän pelastamisen kuumuudessa. Pelastaessaan Midnichtin muisti ensiaputaitonsa, jotka hän oli oppinut palveluksessaan.